No niin, tervepä terve, meikäläisen nimi on Jonttu Vlogs ja tervetuloa taas sun hashtagiin päivät. Niin, mä luin tuossa aikävä uutisen, että Laitilassa on uusi koronatartunta. Nyt yhteensä on 13 tapausta. Kohta alkaa karanteeni. Et, joo. Onks korona vielä komitea ilmoittanut? Katotaas. Ei haavoittu ja alistumisia. Eli en oo ollut. Nice. Joo. Auto tulee pihalta. Joo. Ei kauan mene enää. Kohta työpaikkakin varmaan suljetaan tai jotain sellaista. Joo. Tai sit mennään kasvomaski päässä töihin. Ei mä tiedä mitä. Mitä tulee? Meikäläinen aina epäilee, että kun joututaan karanteeni taas. Pitästikin aikaa. Että joo. Kyllä. Minä olen menossa kotiin päin ja pelaamaan vähän jotain. En tiedä mitä vielä pelataan. Että joo. Mä otan itteni niskas kiinni ja mä teen tänne sen haasteen. Mä striimaan 30 päivän putkeen. Elikäs joka päivä yksi pelistriimi. Joo. Huomenna on vähän rentoa työpäivä. No, moitteellisesti mä menen töihin huomenna, koska huomenna on kiva päivä tulossa ja toivottavasti huomenna ei no mitä isompaa koronaa tartuntaa, että suljetaan koko työpaikka. No ei ole suljeta lopullisesti, vaan pakkolomalle tartuntaa. Että joo.
Joo. Viikonloppuna täytyy kuvata musiikkivideo. Et. Joo. Joo. Huomenna on 1. lokakuun viikonloppu ja aika vaan menee nopeasti. Joo. Että joo. Joo. Että joo. Tällä tiellä.
Kello kohta 2:30. Nice. Mut joo, mä taitan olla petellä tää video tähän, se on moi. Tähän on Advanced Warfare! Voimme muuttaa!